Mä sain kommentin mun aloitusvlogiin, että mulla on liian isot huulet. Mä sanoin äitille siitä ja se oli aivan samaa mieltä. Mä haluan tehdä kaikkeni, että te tykkäätte musta. Siis mä en voi jatkaa vloggaamista, jos joku anonyymi ei tykkää musta. Mä kävin sit huulten pienennysleikkauksessa. Suosittelen kaikille Tiina Julhem kauneusklinikkaa. Tersepä terse. Tosiaan mä halusin kiittää ensin ihan kaikkia, jotka kommentoi silleen rohkaisevasti siihen mun ekaan videoon. Sitten tuli tosi hyvää mieli, kiitos siitä. Sitä oli kiva tehdä. Mun mielestä oli aika siistiä huomata, että parin päivän sisään mulla tuli vähän yli 100 uutta tilaa. Ja jos miettii mun blogia, jossa on tosiaan ollut se 39 varmaan vuoden päivät nyt, eikä se ole muuttunut siihen suuntaan eikä toiseen kertaakaan. Ei millään pahalla mun blogin lukijoita kohtaan, arvostan ihan jokaista teistä. Ja kiitos siitä, mutta ehkä tuntuu vähän siltä, että ehkä tämä videopäiväkirjurointi on ehkä sitten enemmän se mun juttu. Ihan rehellisesti mä en miele tätä vloggaamiseksi. Ja mä vihaan sanaa vloggaaminen ja vlogi ja vloggaaja ja kaikki, joten mä en enää tule ikinä sanomaan sitä, mainitsemaan sitä tässä kanavalla. Mä oon niinku videopäiväkirjuri. Mielestäni on tosi söpö ilmaisu. Mitä mä oon tehnyt nyt näinä viime päivinä? Mä oon ollut sairaana. Mulla on siis ollut mutta siis on ollut sairaana tosiaan, on ollut poissa töistäkin sen takia. Joten nyt kun mä oon siis yksin kotona, niin oli aivan mahtavaa saumaa sitten tehdä tää video. Mä kävin naapurikaupungissa vähän ostoksilla ja mä löysin kengät, hassun hauskat pökät, wow! Paidan, jonka liukuvärjäämisessä epäonnistuin surkeasti. Niittejä ja lisää niittejä. Ja jättimäisen huivin, johon voin hukuttautua ja silleen, kun se on niin kivan värinen ja se on iso. Mä tykkään kaikista isosta. Ja en mä tiedä, mä saatan silleen niin kuin yleisesti ja sit videolla vaikuttaa semmoilta sanavalmilta ja supliikilta, mutta kyllä mä oon niin oikeesti sosiaalisessa tilanteessa aika kiusallinen. Siis en niinku mitenkään ujo, mut siis kiusallinen. Vähän semmonen sopimaton, ei tilannetajua. Mutta ei sen kummempaa. Kiitos paljon kaikesta ja nähdään taas seuraavassa videossa. Hei hei! On perjantai-ilta ja mulla oli tylsää, joten mä tulin kirkkoon istumaan. Älkää tuomitko. Täällä on joku. Huomenta. Mä heräsin flunssaan. Tiedätte mitä se meinaa. Viskibasson testaamista. You got a friend in me. You can always believe I'm there when you. I got my eyes on you, lady in red. I couldn't forbid you. Fading out the light, softly say.